niin, kelit on lauhtunut ja lähdetään käymään vähän latvalinnun kattelussa täällä, että löydettäisikö me jotakin lintuja. Irma on matkassa ja aika paljon höttölunta satanut, että saa nähdä pääseekö koira oikein mihinkään, kun lähdetään tuonne mettän puolelle. Aika vaikean näköistä on koiran kulku täällä, mutta kylläpä se sitten, jos hajuun saapi, niin silloinhan sitä mennään. Paljon lumet hiastelee. Pakkaskeleita löytyi ihan mukavasti noita mettoja ja koiralla ne ei tahtonut oikein pysyä haukussa, mitä se pääsi sieltä löytämään. Ja ampumatilaisuuksiakin oli muutamia. Tai jos ei ole koiralla haukussa, niin silloin pistetään lentoon niitä. Ja tällä alueella on normaalisti koppeloita löytynyt aika mukavasti ja joskus jotakin mettojakin ja haukkuja ollaan saatu latvalinnun pyynnissä. Katsotaan mitä nyt löytyy. Toivotaan, että löytyisi niitä teeriä mieluummin. Tällä uralla näkyy jotakin vanhoja viimetalvisia auton jälkiä vielä. Irma lähti nytten tonne männikköön touhuamaan, niin katsellaanpa hetki, että alkaisiko sieltä vaikka joku haukku. Viime syksynä siinä oli koppelohaukku. Aika pitkään piti kiikaroja, että saatiin selvyys, että mikä siellä istuskelee haukussa. No, kyllä se koiruus palasi takaisin tähän uralle. Joku haju varmaan oli, mutta ei löytynyt mitään tuolta mettästä. Jatkamaan matkaa. Eiköhän täällä jossakin jotakin ole. Luulis ainakin. Musta möykky näkyy siellä, mutta ei se tainnut olla mikään. Näyttää, että Irmalla voisi olla tuolla jotakin hajuja. Aika pitkään on tuossa mettikössä nytten touhunut. Saattaa joku puussa olla napottamassa. Tässähän oli, mistä tuo Irma lähti tuonne mettään, niin näköjään tämmösiä tuoreempia jälkiä ainakin parissa kohtaa. Ja tuonne pääse paineli sitten mettään. Katsotaan vähän tarkemmin. Jonkun aikaa oltu kiepissä näköjään. Näyttää sitä teeren jälkiä. Vai olisiko jopa riekon jälkiä, aika pienen näköisiä nämä siivet. Tuossa vielä lämpimät ripulit. No, katsotaan, että löytäisikö se Irma tuolta mettästä niitä. Sieltä se koira paarustaa tulemaan takaisinpäin, ei se tainnut löytää mitään.
Äkkiseltä ei näy täällä jengellä ketään istuessa. Nyt tässä on näkynyt muutamat isomman linnun kiepit. Lunta niihin on toki satanut päälle ja Irmakin on lähtenyt kahlamaan tuonne pitempiä matkoja tuonne umpimettä. Ja sitä tiedä vaikka joku tilanne täältä vielä sahtasa. Joo, kyllä täällä elämää on ollut. Selvästi. Pikkusen kun jäljet vielä tuoreneis, niin olisi oikein mukava. Taitaa hajot olla vähän tuoreempia, kun Irma yrittää tuolla vähän jo haukuskella. Matka on se 200 metriä. Ei välttämättä ole tarkassa merkissä kyllä, että sen verran harvan kuulunen haukku on. Antaapa sen nyt vähän pehertää siellä ja oottele matovi. Meriä on tuolla vähän sivummalla. Ja nyt ehkä kuulostaa, että vähän kiivastui tuo haukku. Se liikkuskeli vähän tänne lähemmäs, että saiko nyt tarkoittua oikean puun sieltä. Nyt se kuulostaa, että haukku vähän kiinteytyy tuolla. Kyllä siellä voisi olla jotakin haukussa. Tässä on tämmönen kumpu välissä ja 180 metriä matkaa, niin pitää yrittää tuohon johonkin päässä, että näkisi koiran, niin helpottaa aika paljon sitten sen jälkeen operointia. Kyllähän tuo nyt kuulostaa, että lintuhaukku siellä melko varmasti on. Vielä ei näe mitään. Täällä pikkusen eri suunnista lähestymme. Tässä on vähän semmonen homma, että Mirjalla on kiikarit. Mulla ei, mutta mulla on pyssy. Saa nähdä mikä tästä tulee. Istuuko ihan tuossa aukon reunassa ja lintu mahdollisesti jo näkee meidät, mutta pitää yrittää saada jonkunlainen havainto, että mitä siellä olisi. 140 metriä on nyt matkaa ja koira on tuommoisessa kuopassa, että me ei sitä nähdä eikä eroteta kyllä lintuakaan tuonne, että missä istuisi. Ollaan päästy tähän nippuun, että on nyt sekä kiikarit että vehkeet samassa paikassa. Pitää varmaan yrittää vähän lähemmäs, että näkis koiran. 100 metriä on haukulle matkaa ja mitään ei kyllä erotu puusta, ja koirakin on tuon kummurreunan takana piilossa, että saapa nähdä miten tässä käy. Okei, tuolla näkyy nyt koira. Tuosta kirpusta äsken näkyy koiran pää. Tuolta puolipäästä se haukkuu, mutta saapa nähdä, onko siellä mitään sitten.
alkaa selviämään tämä homma. Ei ollut taaskaan ammuttavaa riistää haukussa. Vielä löytäisin sen tällä kameralla. Siinähän se on. Koppelo siellä kekottaa haukussa. Ihan mukava, että koira haukkuu ja karavani kulkee, mutta aika helposti tapattais koppelo kyllä itteensä tällä lailla, kun tutka näyttää 82 metriä matkaa. Vaikea tämmöisellä hämärällä kelillä on tuo kyllä löytää. Mennäänpä pistämään sen lentoon ja katsotaan, että kuinka koira seuraa sitten tässä hangessa. No niin, pistetään lintu lentoon. Kyllä en ole yhtään varma, että näinkö me ihan oikeeta koppelua se olisi, mutta saattaa tämä näköjään tyhjäkin olla. Luulisin, että olisi nyt jo mennyt lentoon. Siellä menee koppelo. Hyvää Irmaa. Vähän laiskanlaisesti tuo koira seurasi kyllä. Minne se meni? Tuolla. Aika vaikea seurata tietenkin. Hieno tyttö. Justiin katkaisin videokuvauksen, kun aloin epäilemään omia silmiäkin, että oliko siellä edes mitään, niin sitten se lähti. Ai, etkäs kuvannut? No ei, justiin katkaisin video. Hieno tyttö Irma. Tällä lailla olet sinä tässä tehdä. Aivan oikeassa mielessä. En miekään kyllä sinne Eurooppaan. Hyvä Irma. Ja on koira polkenut jonkunlaisen tantereittele tämän puun alla. Hyvä. Ihan oikein merkkas, Oli iso. mutta väärää merkkiä oli lintu kuitenkin, niin sitä sitten aleta pyytämään sen. Siinä on valtavan pitkät, melkein kuitenkin 15 metrin seurausjäljet. Joo, se haukku kesti semmoisen tunnin verran ja aikaa tuhrantui siihen, että seuraava haukku, jos tulee vielä, niin pitää mennä jo pikkusen rivakammin, että kerjetään ennen pimiää siihen. Oikein mukava. Katoppa, onko siellä mettä.
Eikö rungon pätkä sieltä näkyy männyn rungon välissä. Joo, jos haukkuja vielä on, niin sitten mennään aika nopeasti haukulle. Ei kerkeä pimiä tulla, kun tuommoinen koppelo on melko vaikea löytää tuolta puusta, vaikka tietääkin aika tarkoin, että mihin puuhun se koira lopulta siinä haukku, niin tosi kauan meni, että se löytyi siitä. Ei ole kaikkein helpoin homma tämmöisessä hämärässä kelissä. Hirveän jälkiäkin meillä täällä on. Siellä täällä aina löytyy. Tämmöstä se on eteneminen, mutta kyllä se vai sitten kun hajuun saapi, niin rämpii menemään tuolla hangessa. Pikkusen tahtoo paantaa tuota nollakelin lunta tuonne. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Irmakin näkyy äsken tuolla mettikössä jossakin. Tuollahan se rämpii menee. Tule se siitä. No ootapa. En mitä jo tästä tullut. En tiedä lähtiköhän tuosta joku lintu sitten. Siinä on vahvat hajut. Taisi olla jotakin hajuja vain sen verran rajusti, että piti käydä vähän kyselemässä, että olisiko täällä joku kotona. Se vähän meillä tämä keli muuttui tässä. Yhtäkkiä lunta räämimään naamalle aika lujasti. Mettolaskenta tehtiin tässä aukon reunassa ja aika pyöriä lukemaan päädyttiin. Lähdetään jatkamaan matkaa. Tuolta Irma äsken ajoi tuolta kummusta jostakin. Yksi haukahus kuului ja sieltä lensi ruskea teeri. Tuota haukkua pitkin lähti lentää, mutta sitten veti semmoisen tosi nopea 90 mutkaan siinä. Mitä nyt tietenkin töpsäyttää tuonne kieppiin siitä, mutta sieltä tulikin kanahaukka sitä vastaan. Se teki jonkun väistöliikkeen ja näytti, että aika paljon alas ja saattoi vetässä kieppiin tuonne. Meri aikaisemmin justiin kiikaroi tuossa, että siellä näkyi joku möykky puussa, että oliko sitten se kanahaukka. Siitä meillä pörähti teerikiepistä, sekin oli ruskea ja lensi vaikka kuinka kauas tuonne aukon toiselle puolelle. Nyt ei kanahaukkakaan ehtinyt perään, kun lähti tuosta. Mikä oli? No niin, olisi latvalinnun pyyntihommat ja Irma siellä on työstämässä puskassa, että josko sieltä saataisiin joku haukku pysymään. Mettoja on lennellyt jo vaikka kuinka paljon tässä.
Haukkuun ei ole vielä tarttunut yksikään pysymään. Aika kova tuuli on ja matalaa tämä puusto täällä. Mutta katsotaan, jos tästä joku haukku saataisiin aikaiseksi. Siellä istuu yksi metto. Jossakin tuolla kauempana oli vielä toinen. Joo, tämä on mielenkiintoista touhua tämä latvan linnun pyynti näin koiran kanssa. Lintuja näkyy aina vähän väliä. Mutta tässä kun syksyn verran toimivan koiran kanssa tai toimivien koirien kanssa pyytänyt, niin onko näitä mitään tarvetta alkaa sitten ampumaan näitä lintuja, jotka ei ole koiralla haukussa? Tuo olisi reilu 200 metriä matkaa. Katsotaanpa, että kuinka lähelle pääsee. Irma touhua tuossa. Täällä on aika huono keli, niin tässä aika lähellä. Paljon se on yrittänyt haukkua näitä lintuja. Nyt se on tuossa minun hiihtolavulla seuraavaksi haukkuu tuolla selän takana. Hajuja täällä on mahdoton, kun lintuja on ollut paljon. Irma! Irma! Lähdetään kattoo mettoa tuon. Tuosta kun ottaa tuommoisen kuusen näkösuojaksi, niin oletettavasti pääsee aika lähelle tuota mettoa. Vaikka se tuo 200 metriäkin olisi ihan passeri ampumamatka. Siellä se lentelee metto. Tai olikohan tuossa sama ollenkaan, mitä minä äsken yritin tuossa tähystellä. Josta tuntuu, että se vielä istuu tuolla paikalla. Tämän puskan jälkeen pitäisi olla alle 100 metriä matkaa varmaankin siihen mettoon. Ei, kyllä se taisi olla sama metto, joka tuosta äsken lensi ohi. Ei se ole enää tuolla latvassa. Hyvä. Sinne lensi. Koira alkaa olla aika valmis. Kattelee ihan oikeaan suuntaan kyllä. Nyt kyllä löytäis vai, että minne suuntaan se koira katteli. Tuonne se taisi kattella. Ihan niinku metton näköinen otus sillä taitaa olla. Katsotaanpa kuinka lähelle tätä päästäisiin. Lähdetäänhän kattelemaan. Koira tuskin, kun selän takkaa käy tuuli, niin huomaa tuota ollenkaan. Kuinka se antaisi lähelle tulla. Istuu varmaan 2 metrin korkeudella vain tuo metto tuolla puussa. Kohta varmaan alkaisi olla melkein ampumaan etäisyydellä. Se vain kekottaa. Jössöttää siellä.
pääseekö koiran kanssa syksyn pyytää, niin ihan turha alkaa ammuskelemaan sitten näitä muuten vai että toimiva koira kun on, niin syksyllä varmaan saa ihan riittävästi jo niitä tilanteita. Koira menee tuolla ja saapa nähdä, että menisikö se haukkumaan sitä. Nyt lähti lentoon. Tulee kohti vielä. No ei ihan kohti, mutta siellä meni. Pitääkö tarkentaa sitä?